Mitä eroa on aidolla ja feikillä foodispaidalla? Tosissaan mä tilasin vähän aikaa sitten mun ensimmäisen feikin foodispaidan. Nyt se on tullut postiin. Joten lähdetään kattoo, että saanko mä rahoille vastinetta vai onko mut skämmätty kokonaan. Käydään suoraan testaamaan, miten tää sitten oikein istuu päälle. Koko vastaa ihan just oikein, niin kuin pitikin. Paita päällä tuntuu oikeastaan aika samanlaiselta mitä aidotkin paidat. Ja rehellisesti sanottuna, jos mä en tietäisi, että tää on feikki, niin en ainakaan niin kuin heti ensisilmäyksellä niin osaisi sanoa mitään eroa. Maksoin tästä yhteensä 40 € tästä paidasta ja musta tuntuu, että mä sain ainakin rahoille vastinetta. Kommentoi mitä mieltä sä oot.